tulee ja Muumimamma. No hei kaikkia! Tervetuloa pitämään hauskaa meidän kanssamme! Tunnistatteko te näitä valkoisia karvakasoja tässä minun vieressäni? Kuka tässä on? Huutakaa vaan! Kyllä! Entäs siellä muun peikon vieressä? No kyllä! No kaikki nyt tiedätte kuka minä olen, muuten puraiset! No hyvä, ei tarvitse nyt puraista teitä sitten. Tiedättekö te, kun minä heräsin kesken talviunten, kun aurinko paistoi niin paljon? Ja minulla oli hirveän tylsää yksin, niin ajattelin, että minäpä herätän muun peikon sitten leikkivää kanssani. No mutta sitten meille iski hirvittävä nälkä ja teki mieli pannukakkuja, joten voittekin arvata mitä kävi. Pakko oli herättää Muumimammakin tekemään meille pannukakkuja. Ja sanoimme Muumipeikon kanssa, että tahdomme lähteä seikkailemaan. Mutta Muumimamma huolestui ja sanoi, että emme saa lähteä kahdestaan. Mutta hän päätti sitten lähteä mukaan seikkailuun. Eikö olekin hauskaa, että tulimme sitten tänne. Mutta harjoitellaan nyt liikkeet yhdessä. Katsokaa täältä mallia, nostetaan kädet ilmaan. Sitten laitetaan toinen jalka eteen. Sitten lasketaan kädet alas. Ja jalka laitetaan paikalleen. Sitten mennään kyykkyyn. Sitten laitetaan toinen jalka taakse. Sitten takaisin seisomaan. Sitten lähdetään pyörimään ympäri. Juuri noin. Ja vielä toiseen suuntaan. Hienoa. Ja sitten tehdään vielä tällaisia venytysliikkeitä. Ensin toiseen suuntaan. Ja sitten vielä toiseen suuntaan. Ja sitten lähdemmekin jo alusta liikkeiden kanssa. Ja alussa voi kävellä oikein rikkikäästi. No jo täällä varsissa yllätys, Muumimamma. Me olemme leiponeet sinulle kakun. Ja järjestämme nyt suuret juhlat sinun kunniaksesi, Muumimamma. Koska olet maailman paras, Muumimamma. Ja saat hienon koristeen pääsi. Ja sitten meillä on sinulle lahja. Ja se on kaikista paras lahja. Me aiomme nimittäin tanssia sinulle. Me olemme opetelleet yhdessä hienon tanssin. Eikö niin? Ei! Ei! Sinähän olet aikamoinen mekki. Mutta eiköhän tanssita nyt. Kohtaan musiikkia ja ollaan valmiina, kun te aloittaa jo marssimisen. Opetella. Kiitos kumman muumi jumpa mailiosti. Toiseen suuntaan. Kumpaa harjoitella. Se loistava niin joustavan kunnon sitten toi. Sitten kylkinen nyt. Muumi, kumpa soi. Nyt kuulet mitä.